burnoutin käsittelyssä niin nämä asiat ja aiheet, mitkä mua on auttanut ja mitä kaikkia tukitoimia mä oon itse pystynyt tekemään itseni kanssa. Tässä tulee nyt semmoisia vinkkejä, osa on niin kuin helppoja juttuja toteuttaa ja osa on semmoisia sitten, mitkä on vähän vaativampia, jotka vie aikaa. Mutta ihan ekasena niin mä haluaisin painottaa sitä, että jos et sä tee semmoisia ensiaskeleita, eli kun esimerkiksi panosta katkeamattomaan yöuneen, eli siihen, että sä oikeasti nukut sen tarvittavan ajan ja ilman, että sä pystyt, niin kun, tai ilman, että sä heräilet yöllä, eli sun täytyy pystyä nukkumaan kunnolla, että sun aivot jo saa lepoa ja että sun keho saa lepoa, niin ilman sitä, niin tästä hommasta ei tule yhtään mitään, eikä sun paraneminen ikinä pääse kunnolla käyntiin. Sitten toinen asia on se, että sun täytyy rauhoittaa sun elämä. Eli sun täytyy ottaa niin sanotusti aikaa itsellesi. Eli totta kai niin kun ne voi olla pieniä muutoksia, joillekin ne voi tuntua tosi isoilta, mutta että se, sun vaan pitää saada aikaa itsesi kanssa, ja se, että se aika on rauhallista, että sulle ei ole siinä mitään. Että sun pitää saada olla yksin sun omien ajatuksien ja niin kun uusien tavoitteiden kanssa, mitä sä sitten tuut itsellesi ikinä asettamaankaan. Eli rauha, uni. Ja sitten monesti tämmöisissä burnout-tilanteissa ihmiset juo aika paljon ja käyttää päihteitä ja käy ulkona aika paljon. Eli se on niinku helppo tapa paeta niitä omia ongelmia, mutta tämä on myös semmoinen asia, mikä kannattaa kyllä sitten ottaa huomioon. Eli ei sitä kannata hirveästi harrastaa. Eli nämä kolme asiaa, kun jotenkin saa edes hallintaan, niin sitten pystyy keskittymään niihin jatkotoimenpiteisiin, mitkä sitten parantaa sut niinku lopullisesti. Tai sitten, jos sä et halua tehdä näitä kolmea muutosta, tai sä et pysty tekemään niitä, ja sä vaan lähet suin päin sotaan ja lähet niin kuin parantamaan ittees, niin siitä ei tuu mitään, vaan jossain vaiheessa löydät itse tästä samasta pisteestä uudestaan, missä sä nytkin oot, eli siinä huonossa pisteessä, tai jo sairastuneena. Mutta ensimmäinen asia, mitä mä itse löysin silloin, kun olin sairastunut aika nopeasti, ja pari kuukauden sisällä, se on syksyllä, niin oli Katri Syvärisen verkkokurssit. Ja ne on tämmöisiä niin kuin intuitiivisen kirjoittamisen kursseja. Eli mä en ole ikinä siis oikeastaan kirjoittanut aikuisella mitään päiväkirjaa tai muutakaan. Että mä olin vähän skeptinen niiden suhteen, mutta lähdin sitten kuitenkin siihen mukaan, mikä oli sitten tosi hyvä ratkaisu. Eli semmoisia verkkokursseja muun muassa on suorittanut kuin Kohtaamisia sydämen kanssa. Ja sitten semmoinen kuin Linjassa itseni kanssa, vai onkohan se Linjassa itsesi kanssa vai itseni kanssa. Joo, mutta ne on ainakin ne, mitä mä suoritin ja ensimmäisenä. Siellä on myös muita, mitä mä oon tehnyt ja mitä suosittelen myös muille. Niin ne on semmoisia, että niissä sä käyt niinku läpi sun omaa elämääsi, mitä se oli ennen, tai niinku menneisyyttä ja mitä sä haluat tulevaisuudelta. Ja niinku tavallaan sitä sun identiteettiä käydään läpi, että miten se on muodostunut ja kaikkia tämmöisiä niin kuin itseesi liittyviä asioita, mitkä on tosi tärkeitä, varsinkin sen kannalta, että et sitten sairastuisi uudestaan. Ja ne suoritetaan siellä verkkoalustalla, ja ne on tosi ihania, kun niissä ei ole semmoista mitään, niin kuin, että pitää kerran viikossa tehdä joku juttu, tai kolme päivän jälkeen tulee uusi tehtävä, ja se pitää olla valmis, vaan ne on aika pitkän aikaa siellä saatavilla ne kysymykset, ja niitä saa tehdä ihan omassa tahdissaan. Mutta kaikista tärkeintä, mitä mä sieltä löysin, oli sen vertaistuen. Eli mä huomasin, että mä en todellakaan ole yksin näiden mun ongelmien kanssa. Eli siellä oli myös mua paljon vanhempia ihmisiä, jotka poti näitä samoja ongelmia. Että oli ihan 4-5-60-vuotiaita vielä vanhempiakin. Sitten oli ihmisiä, kellä oli perhettä ja ketkä oli naimisissa. Ja mä tajusin, että ei mulla olekaan mitään hätää. Eli mä aika nopeasti sekin auttoi mua siinä paranemisessa, koska mä ymmärsin sen, että mulla ei mitään hätää, että mulla on mahdollisuus toipua tästä ihan hyvässä aikataulussa. Eli sinänsä myös sieltä sain sitä vertaistukea tuntemattomilta niin kuin sitä kautta ja myös sitä kautta, että pystyhän keskustelemaan ihmisten kanssa sitten niin kuin heidän ongelmistaan, omista ongelmistaan ja että miten ihmiset, mitenkä muut on kokeneet nämä asiat. Eli sen takia mä suosittelen tämmöisiä kursseja, ketkä haluaa sitten tutustua myös itseensä. No sitten aika nopeasti mä luin sen Marja-Liisa, ottakas mä katson tästä. Marja-Liisa Manka, niin semmoinen kirja kuin Opittua avuttomuutta. Niin
jos haluat lukea semmoisen helpon kirjan, että ette ole hirveitä lukemistikkareita, niin kannattaa lukea se. Eli siinä on käsitellään tämän Marja-Liisan niin kuin kokemuksia pöörätästä hyvin rehellisesti. Se on semmoista suhtkot helppolukusta tekstiä ja siinä on lähinnä niin kuin se työlähtökohta, eli hän kertoo tosi niin kuin rehellisestikin siinä, että kuinka vaikeaa on ollut, että mihin se on kulminoitunut niin kuin siellä työpaikalla ja tietysti myös omasta elämästä, ja siinä on kyllä ihan niin kuin semmoinen toivoa antava loppu, että ei ole mikään semmoinen murheellinen kirja siis muuten, mutta että suosittelen sen semmoiseksi vertaistukikirjaksi kaikille. Sitten Tom Hellsteinia mä oon lukenut aina aika paljon ja nyt oon tosi monta niin kuin hänen kirjansa lukenut myös uudestaan. Ja Tommyn kirjoista, jos et tykkää lukemisesta ja haluat helppoa lukemista, niin suosittelen semmoista kirjaa ja lukua, kun kirjan nimi on Saat sen, mistä luovut, mikä on semmoinen kirja, mihin mä itse palaan mun elämässäni montakin kertaa uudestaan ja uudestaan. Mutta semmoinen luku, minkä sun kannattaa lukea sieltä on, mitä vähemmän teet, sitä vähemmän saat aikaan. Eli siinä luvussa käsitellään sitä, kuinka meillä kaikilla on koko ajan krooninen ajanpuute, tai suurimmalla osalla ihmistä siis on, että kuinka niinku sitä aikaa on aina ollut yhtä paljon, ja kuinka me ollaan aina selvitty niinku tästä elämästä hengissä ilman näitä burnoutteja, vaikka, tai ihan mitä tahansa sairastumisia tai muutakaan stressiä, ilman että niinku se aika olisi ikinä loppunut meiltä kesken. Eli siinä käsitellään aikaa ja niinku sitä, että miten sitä voi niinku järjestää itselleen sen ja miten se aika niinku kannattaa käyttää elämässään. Ja sitten niin, että tavallaan niin kuin sä puhutaan myös sitä suorittamisesta, eli että vaikka sä kuinka teet kaiken täydellisesti sun töissä ja kotona ja yrität olla niin kuin semmoinen täydellinen ihminen, niin se ei tuo sulle sitä lisää aikaa, sä et pysty ostamaan sitä aikaa ikinä siis lisää. Eli sitä varten, jos et mitään muuta lue, mutta lue se luku ja lue se vaikka kahteen kertaan, jos sulla jää aikaa. Sitten muita Tommyn kirjoja, niin Oivalluksen kynnys ja Pysähdy, olet jo perillä. Ne on semmosia mulle ollut hyvin henkilökohtaisia kirjoja, mitkä on kokenut tosi syvällisenä itselleni. Ja niin kuin, muutenkin siis Tommystä sen verran, että sehän käsittelee just tätä arjessa pysähtymistä. Sitten niin kuin armoa ja häpeetä ja niin kuin miten omia heikkouksia voi yleisesti jotain käsitellä ja miksi me tunnetaan niin kuin heikkoutta ja miksi me tarvitaan armoa ja sitten myös niin kuin hän puhuu paljon kärsimyksestä ja tietysti niin kuin Jumala on myös läsnä näissä kirjoissa, mutta se ei ole mitenkään niin kuin se päätekijä, mutta Jumalan läheisyys tavallaan pohjautuu niin kuin Tommin omaan historiaan, eli sitä ei tavallaan tyrkytetä siinä minun mielestäni. Ja sitten niin kuin kaikista tärkeimpänä näistä Tommyn kirjoissa tulee se rakkauden tärkeys, se, että kuinka tärkeää se on, että meillä on sitä sisällä ja sitten, että miksi me tarvitaan sitä myös ulkoisestikin. Niin ne on semmosia asioita, mitkä totta kai meille kaikille on tosi tärkeitä, tai ainakin pitäisi olla. Sitten jos haluatte lukea jotain semmoista vähän haasteellisempaa ja myös tämmöistä, niin kuin, että toivotte, että saatte jotakin uutta elämään tästä burnoutista, niin kannattaa lukea se Fredrik Bentsonin Loppuun palaminen, uusi mahdollisuus. Se on tosi hyvä kirja, mutta en suosittele sitä heti, kun oot sairastunut, koska siinä on paljon semmoista asiaa, mitä ei ehkä pysty sisäistämään, kun muutenkin niin kuin ainakaan silloin alussa, kun on niin paljon kaikkea mielessä niin olisi vaan tärkeää selvitä sitä joka päivästä elämästä. Eli tämän kautta myös mä oon itse sitten löytänyt tämän kirjan kautta sen uuden mahdollisuuden. Ja joo. No sitten semmoisia muita asioita, mitä mä oon siis tehnyt tosi paljon on. Esimerkiksi mä oon tehnyt aarekarttoja tietyin väliajoin. Eli about 3-4 kuukauden välein mä oon tehnyt aina uuden. Eli ihan jos vaan googlaatte aarekartta, niin sillä sitten löytyy ihan hyvät ohjeet. Eli siinä tavallaan asetetaan itselle. Tai siinä on niin kuin lupa unelmoida ja asetetaan semmoisia niin kuin hyviä tavoitteita ja sen kautta voi tulla semmoisia positiivisia onnistumisen tunteita sitten, kun huomaa, että elämässä mä voinkin saada sitä, mitä mä haluan. Eli sitä varten mä suosittelen tekemään niitä. Se on myös semmoista kivaa ajan vietettä, jos niin kuin, niin sulla vaan oot vaikka pitkällä sairaslomalla, niin on kiva sitten tehdä niitä, koska
niin siinä samalla sä niin kuin tutustut itseesi myös ehkä uudestaan. Sitten muita tärkeitä asioita on tietysti ollut jooga, meditaatio, erilaiset mindfulness-harjoitteet. Eli kaikki tämmöinen, mikä liittyy tähän rauhoittumiseen, on tukenut mua tässä mun parantumisessa. Ja sitten kaikista tärkeimpänä tietysti ystävät ja perhe, jotka on kyllä tosi tärkeitä, että osaa löytää se oikein tukiverkon muutenkin sit niistä ystävistä, ketkä sulla on siinä lähellä. Ja sitten vielä loppuun oikeastaan muutamia juttuja lunttaa, mitä mä varmasti sanon kaiken. Niin, eli siis tää niinku kärsivällisyys, mikä varsinkin sen niinku sairastumisen alussa on tosi vaikeeta ymmärtää, että tieto lisää tuskaa, kun sä rupeat lukemaan näitä kirjoja tai rupeat tekemään uusia oivalluksia itsestäsi ja myös muistakin tietysti, niin sitten sun vaan pitää olla kärsivällinen. Eli se, vaan sen niin kuin kärsivällisyyden kautta sä opit sen armollisuuden itseäs kohtaan. Ja silloin sä löydät sen onnellisuuden susta itsestäs. Eli sä et tarvi enää sentään ulkoisia tekijöitä. Ja totta kai me tarvitaan myös niitä, mutta ne ei saa olla niin kuin se sun itseisarvo siinä parantumisessakaan. Eli tää kaikki lähtee itsestä ja omasta kärsivällisyydestä itseään kohtaan ja omasta armosta, eli armosta itseään kohtaan. Tää kuulostaa nyt ihan Jumalan saarnalta, mutta tää ei ole. Eli sä tarvit niinku aikaa, ja sä tarvit sitä aikaa niin paljon enemmän kuin mitä sä nyt oikeesti esimerkiksi tällä hetkellä niinku mietit. Eli niinku mä haluan suhteuttaa tän teille niin, että te ymmärrätte, että kun mulla on nyt suhtkot hyvä vauhti päällä, ja mä oon ollut 1,5 vuotta tässä parannemisen matkalla, niin mä oon koko tämän 1,5 vuotta, niin mä oon rauhoittanut mun elämääni, että mä oon tehnyt vaan osa-aikatöitä. Mä oon pystynyt olemaan lomalla silloin, kun mä itse haluan. Ja niin kun, mulla on oikeasti ollut aikaa itselleni. Eli mulla ei ole mitään häiriötekijöitä mun elämässä. Eli mulla ei ole perhettä, mulla ei ole miestä, mulla ei ole niin mitään semmoista, mikä niin kun, hidastaisi mua tällä matkalla. Eli nyt on mennyt 1,5 vuotta ja mun tavoite, semmoinen positiivinen tavoite itselleni olisi, että nyt tämän niin kuin syyskuun mennessä, niin mä olisin jo melkein oma itseni niin kuin fyysisestikin. Ja että mä olisin niin kuin parempi minä tietysti myös silloin. Mutta että niin kuin ymmärrätte, että jos te käytte niinkin syvällä, missä mä oon käynyt, ja teillä on niitä muita haasteita elämässä, niin te tarvitte vielä enemmän kärsivällisyyttä. Eli ei saa luovuttaa, vaan teidän täytyy löytää ne oikeat ympäristöt ja ihmiset teidän elämään, jotka tukee teitä niissä teidän uudissa ratkaisussa. Eli olkaa kärsivällisiä itseänne kohtaan. Ja sitten kun te teette näitä niin sanottuja tavoitteita, niin ne tavoitteet pitää olla edes suhtkot realistisia, koska muuten teille tulee vaan pettymyksiä. Ja tää ei saa olla suorittaminen, tää paraneminen, koska muuten se menee ihan hukkaan, se niin kuin paranemisen harjoittelu ja se itsensä opiskelu ja kaikki, mitä sä niin kuin löydät uudestaan itsestäs. Eli uskokaa mua, kun mä sanon, että kukaan ihminen ei ikinä tuu sanomaan sulle, että sä oot edistynyt liian hitaasti sun paranemisessa tai että sä oot tehnyt vääriä valintoja. Koska jos sä teet kaiken sydämellä kärsivällisesti, niin sä varmasti teet vaan 100% oikean valinnan itsellesi tai sun perheellesi. Eli kukaan muu ei anna sulle arvosanaa eikä aseta sua mihinkään palkintopallille 3. sijalle, vaikka sä haluaisit olla 1. kuin sinä itse. Eli sitä varten muista, että sä olet itse sun oma ja pahin vihollisesi. Eli kärsivällisyys ja armo itseäsi kohtaan, kiitos. Se oli siinä. Ja siihen on musta ihan hyvä lopettaakin. Ja ei mitään muuta, palataan taas pian. Mä meen nyt, mulla tulee taas pelitauko, mä lähden taas duuniin Helsinkiin vähäksi aikaa, niin olen siellä ja tuun sitten kyllä takaisin taas pari viikon päästä, niin on jo heti uusi videoaihe valmiina. Ei muuta kuin moikka!